Katso Rikofin. Mitä se on pistänyt mulla oikein? Ei oo pistänyt. Mut joo. Tekekää katsotte mun video. Niin tänään me tehdään Daroja ihan pikkasen vaan ja käykää muuten tilaa Rikofin. Oikeastaan hyvä kanava. Donaa itsellesi. No mitä mä donaan itselle? Mitä mä voin donaa itselle? Mä donaan itselle näitä. Mä donaan mulla oma folklokin. Mä donaan mulla itselle. Oh my god. Mä donasin itselle. Mene maahan Suomi on 3 ja drop 10 kautta 1 vielä. Siis pitääkö mut droppaa 10 kertaa 1 vielä? Okei? Action. Sorry. Suomi on 3. Tänne 10 kertaa 1 vielä. Dropataan 2. Kun en mitään 10. 4. 8. 10. Dareja saatiin tehtyä. Ei tullut edes kauhean pitkä video tässä, mutta joo. Mutta joo, mä haluan kiittää vaan kaikille. Mä en saa tehtyä sitä videoa. Mut joo, mä kiitän kaikille, ketkä donasivat mulle. Mä tein muuten 100 Red Ballon kiveväy. Ja kiitos ihan sikana sulle, ketä donas mulle 2 VL. Mikä se nimi oli? Sen nimi oli... mä en muista, mut... Pelaaja FX, en mä muista. Mut joo, kyllä sä näet tän video ehkä, kun sä menit tilaa mun kanava. Mutta kiitos kun katsoitte videon ja nähdään ensi videossa. Ja se olisi tällä kertaa moro!